Eduskunnan täysistunto alkaa. Toimitetaan nimenhuuto. Arvoisat edustajat, eduskunnan täysistunto on alkanut ja nimenhuuto ollaan suorittamassa. Valtioneuvosto on 17.3.2016 antanut hallituksen esitykset 26-31 näiltä valtiopäiviltä, joista hallituksen esitys 27 näiltä valtiopäiviltä on esitys vuoden 2016 lisätalousarvioesityksen täydentämisestä. Eduskunnalle ovat saapuneet vastaukset kirjallisiin kysymyksiin yhteensä 24 kirjalliseen kysymykseen. Ensimmäiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 3. asia. Käsittelyn pohjana on maa- ja metsätalousvaliokunnan mietintö numero 2 näiltä valtiopäiviltä. Yleiskeskustelu asiasta päättyi 16.3.2016 pidetyssä täysistunnossa. Keskustelussa on edustaja Hanna Halmeenpää edustaja Satu Hassin kannattamana ehdottanut, että käsittelyn pohjaksi otetaan vastalauseeseen 3 sisältyvä lakiehdotus. Se on teko ruotsiksi. Under debatten har ledamot Hanna Halmeenpää understödd av ledamot Satu Hassi föreslagit att till grund för behandlingen läggs lagförslaget i den tredje reservationen. Selonteko hyväksyttäneen hyväksytään. Asiasta on äänestettävä. Valiokunnan ehdotus ja edustaja Halmeenpää ei. Pyydän äänestämään. Äänestyksessä on annettu 101 ääntä, 49 ei ääntä, tyhjä 0, poissa 49. Eduskunta on hyväksynyt käsittelyn pohjaksi valiokunnan ehdotuksen. Nyt käsitellään muutosehdotukset. Ensimmäinen lakiehdotus, pykälä 3. Pyydän tekemään ehdotuksen edustaja Myllykoski. Miesten pöydälle jaetun mukaisen muutosehdotuksen pykälään 3. Edustaja Wallin. Arvoisa puhemies, kannatan edustaja Myllykosken tekemää muutosehdotusta. Asiasta on äänestettävä. Pyydän äänestämään mietintö jaa, edustaja Myllykoski ei. Äänestyksessä annettu 102 jaa-ääntä, 48 ei-ääntä, tyhjä 0, poissa 49. Viides pykälä, ensimmäinen momentti. Edustaja Östman. Puhemies, teen vastalauseen mukaisen muutosesityksen. Edustaja Nylund. Arvoisa puhemies, kannatan edustaja Östmanin esitys. Asiasta on äänestettävä. Mietintö jaa. Edustaja Östman ei. Pyydän äänestämään. Äänestyksessä annettu 141 ääntä, 11 ei ääntä, tyhjä 0, poissa 47, mietintö on hyväksytty. Viides pykälä, toinen momentti, edustaja Halmeenpää. Teen pykälään 5 vastalauseen numero 3 mukaisen esityksen. Edustaja Tuppurainen. Teen Halmeenpään tekemää esitystä. Asiasta on äänestettävä. Mietintö jaa. Edustaja Halmeenpää ei. Pyydän äänestämään. Äänestys on annettu 103 jaa-ääntä.
49 ei ääntä, tyhjiä 0, poissa 47, mietintö on hyväksytty. 6. pykälä, edustaja Myllykoski. Tuleeko Myllykoskelta ehdotusta? Arvoisa herra puhemies, hyvä kun herätitte. Teen pöydällä jaetun mukaisen muutosehdotuksen. Edustaja Wallin. Puhemies, kannatan edustaja Myllykosken tekemää ehdotusta. Asiasta on äänestettävä. Mietintö jaa. Myllykoski ei. Pyydän äänestämään. Äänestyksessä annettu 103 jaa ääntä, 48 ei ääntä, tyhjää 0, poissa 48. Mietintö on hyväksytty. 8. pykälä, edustaja Myllykoski. Herra puhemies, teen pöydälle jaetun mukaisen muutosehdotuksen tähän kyseiseen pykälään. Ja edustaja Wallin. Kannatan edustaja Myllykosken tekemää ehdotusta. Asiasta äänestettävä mietintö jaa, Myllykoski ei. Pyydän äänestämään. Äänestyksessä annettu 102 ääntä, 48 ei ääntä, tyhjää 1, poissa 48, mietintö on hyväksytty. 9. pykälä, edustaja Halmeenpää. Puhemies, teen pykälän 9 vastalauseen numero 3 mukaisen esityksen. Edustaja Tuppurainen. Kannatan edustaja Halmeenpään tekemää esitystä. Asiasta äänestettävä mietintö jaa, edustaja Halmeenpää ei, pyydän äänestämään. Äänestys on annettu 103 jaa ääntä, 49 ei ääntä, tyhjiä 2, poissa 45, mietintö on hyväksytty. 10. pykälä, edustaja Halmeenpää. 3 mukaisen esityksen. Edustaja Tuppurainen. Kannatan edustaja Halmeenpään tekemää esitystä. Asiasta äänestettävä mietintö jaa, edustaja Halmeenpää ei, pyydän äänestämään. Äänestyksessä annettu 103 jaa ääntä, 47 ei ääntä, tyhjä 1, poissa 48, mietintö on hyväksytty. 11. pykälä, edustaja Halmeenpää. Arvoisa puhemies, teen pykälään 11 vastalauseen 3 mukaisen esityksen. Ja Myllykoski. Arvoisa puhemies, kannatan tätä erinomaista muutosehdotusta. Asiasta on äänestettävä mietintö ja edustaja Halmeenpää ei. Pyydän äänestämään. 11. Äänestyksessä annettu 103 jaa ääntä, 48 ei ääntä, tyhjiä 0, poissa 48, mietintö on hyväksytty. 12. pykälä, edustaja Myllykoski. Arvoisa herra puhemies, tein pöydällä jaetun mukaisen muutosehdotuksen pykälään 12. Edustaja Wallin. Puhemies, kannatan edustaja Myllykosken tekemää ehdotusta. Asiasta äänestettävä. Mietintö jaa, Myllykoski ei, pyydän äänestämään. Äänestyksessä annettu 102 ääntä, 48 ei ääntä, tyhjiä 0, poissa 49, mietintö on hyväksytty. 25. pykälä, edustaja Halmeenpää. Arvoisa puhemies, teen pykälän 25 vastalauseen 3 mukaisen esityksen. Myllykoski. Arvoisa puhemies, kannatan edustaja Halmeenpää tekemään muutosehdotusta. Asiasta äänestettävä. Mietintö jaa, Halmeenpää ei, pyydän äänestämään. Äänestys annettu 103 jaa ääntä, 49 ei ääntä, tyhjiä 0, poissa 47, mietintö on hyväksytty. Mikä seuraava pykälä? 26. pykälä, edustaja Halmeenpää. Arvoisa puhemies, teen pykälän 26 vastalauseen 3 mukaisen esityksen. Edustaja Myllykoski. Arvoisa herra puhemies, niin kuin edellisessäkin pykälässä kannatan edustaja Halmeenpään tekemää muutosesitystä. Asiasta on äänestettävä. Mietintö jaa, edustaja Halmeenpää ei. Pyydän äänestämään. Äänestys on annettu 102 ääntä, 49 ei ääntä, tyhjiä 1 ja poissa 47, mietintö on hyväksytty. 39. pykälä, ehdotukset ovat samansisältöiset, joten... Ei vielä. Anteeksi, ei ole vielä tullut ehdotuksia. Ehdotukset nyt, katsotaan jos tulee niitä. Halmeenpää.
Arvoisa puhemies, teen pykälään 39 vastalauseen 3 mukaisen esityksen. Nyt on. Arvoisa puhemies, kannatan edustaja Halmeenpää esitystä. Elikkä asiasta on äänestettävä. Mietintö ja edustaja Halmeenpää ei. Pyydän äänestämään. Äänestyksessä annettu 113 ja ääntä, 28 ei ääntä, tyhjä 0 ja poissa 58. Mietintö on hyväksytty. Eduskunta hyväksyy hallituksen esitykseen 132 vuoden 2015 valtiopäiviltä sisältyvät 1-13 lakiehdotuksen sisällön mietinnön mukaisena. Lakiehdotusten ensimmäinen käsittely on päättynyt. Edustaja Pekonen. Ei. Merkitäänpä pöytäkirjaan. Lähetekeskustelua varten esitellään päiväjärjestyksen 4. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että asia lähetetään ulkoasiainvaliokuntaan. Keskustelu asiasta. Edustaja Guzenina. Arvoisat edustajat, edustaja Guzeninalla on puheenvuoro, josta syystä toivon, että jotka poistuvat salista osaavat tehdä sen vähän hiljaisemmin äänin. Edustaja Guzenina, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, käsittelyssä on Euroopan neuvoston toimintakertomus vuodelta 2015. Tässä viime vuoden toimintakertomuksessa selostetut aiheet ovat valitettavan tuttuja niin kotimaan kuin kansainvälisenkin median uutisoinneista. Me elämme ajassa, jossa demokratiahaasteet ja oikeusvaltioperiaatetta uhkaavat kehityskulut ovat valitettavaa arkipäivää. Euroopan neuvoston jäsenmaiden on pelattava yhteisesti sovituilla pelisäännöillä niin demokratian periaatteiden kuin ihmisoikeuksien noudattamisessa. Demokratian, median riippumattomuuden, sananvapauden ja ihmisoikeuksien periaatteiden ymmärtäminen, kunnioittaminen ja puolustaminen ei kuitenkaan näytä tällä hetkellä olevan yksiselitteisesti ymmärretty velvollisuus eurooppalaisessa politiikassa. Kertoo paljon tästä tämänhetkisestä eurooppalaisesta aikakaudesta, että Euroopan neuvoston agendalla on ollut muutama aihe esillä aivan erityisen korostetusti. Pakolaiskriisi, median vapaus tai tarkemmin sanottuna paikoin räikeäkin pyrkimys sen rajoittamiseen, terrorismi, ihmisoikeusmekanismien puolustaminen siellä, missä niiden toiminta on heikentynyt, sekä Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen päätösten täytäntöönpanon haasteet. Euroopan neuvoston jäsenmaat ovat järjestön liittyessään sitoutuneet yhteisesti sovittuihin pelisääntöihin niin demokratian periaatteiden kuin ihmisoikeuksienkin noudattamisessa. Demokratian, sananvapauden, liikkumisvapauden ja ihmisoikeuksien periaatteiden ymmärtäminen, kunnioittaminen ja puolustaminen ei tällä hetkellä ole todellakaan yksiselitteinen eikä ymmärretty velvollisuus. Euroopan neuvoston yleiskokous on kertomusvuonna käsitellyt 83 raporttia, ja tämä raporttien määrä on todella suuri. Yksi tärkeä demokratian mittari ovat vaalit. Yleiskokouksen vaalitarkkailu nykymuodossa on jatkunut jo yli 20 vuotta. Ja tämä kansainvälinen vaalitarkkailu on paljastanut hyvin mielenkiintoisia trendejä. Tällä hetkellä toisaalta kaikissa myös vähemmän demokraattisissa maissa on ymmärretty teknisesti virheettömästi toimitettujen vaalien merkitys, mutta toisaalta Euroopan neuvoston monitorointityössä ja vaalitarkkailussa sekä erilaisissa raporteissa nostetaan jatkuvasti esille huoli siitä, että demokratian selän takana on paljon sellaista kyseenalaista toimintaa, joka ei faktisesti kuulu demokratiaan ja oikeusvaltioperiaatteeseen. Monitorointikomitean tarkkailulistalla on 10 maata. Useimpien maiden kohdalla tarkkailu on jatkunut toista kymmentä vuotta. Arvoisa puhemies,
muutama yksityiskohtaisempi maamaininta. Viime vuonna yleiskokous otti kantaa Unkarin tilanteeseen. Yleiskokous ilmaisi huolensa Unkarin demokratia-, ihmisoikeus- ja oikeusvaltiokehityksestä ja siitä, että uusilla lailla mukaan lukien perustuslakimuutokset on murennettu oikeusjärjestelmän uskottavuutta, heikennetty oikeusvaltion toimivuutta, demokraattista valvontaa sekä kavennettu median vapautta. Yleiskokous esitti muutoksia muun muassa lakiin, perustuslakituomioistuimesta ja medialakiin. Huolimatta siitä, että nämä ongelmat tunnustettiin laajasti, yleiskokous päätti äänestyksen jälkeen olla ottamatta Unkaria tarkkailuun. Ja joidenkin näkemysten mukaan tämä päätös ei ollut Euroopan neuvoston periaatteiden mukainen, vaan enemmänkin poliittinen. Tämän vuoden tammikuun istunnossa oltiin vastaavanlaisessa tilanteessa Puolan osalta. Aiheesta ei puolalaisten ja muutamien samanmielisten maiden vastustuksen vuoksi saatu keskustelua täysistuntotasolla, mutta viime viikolla järjestettiin Euroopan neuvoston poliittisessa komiteassa kuulemistilaisuus, johon oli kutsuttu kuultavaksi asiantuntijoita laajalla skaalalla. Tuokin keskustelu haluttiin puolalaisten toimesta estää. Olin itse paikalla todistamassa ja äänestämässä keskustelun puolesta, ja tämä keskustelu oli todellakin tarpeellinen ja informatiivinen. Johtopäätöksiä siitä ei kuitenkaan tehty. Vasta 6 kuukautta vallassa ollut konservatiivinen laki- ja oikeuspuolue on puheenjohtajansa johdolla ajanut läpi Puolan valtiollisen television, radion ja tietotoimiston journalistien asemaa koskevia hyvin rajuja heikennyksiä. Käytännössä nämä toimet ovat tarkoittaneet, että laki- ja oikeuspuoluetta kohtaan kriittisten toimittajien irtisanomisia ja tehtävistä syrjään siirtämisiä on tapahtunut valtio-omisteisissa medioissa, ja syrjäytettyjen tilanne on nostettu hallitukselle kuuliaisia toimittajia. Puolan journalistiliiton tekemän selvityksen mukaan maaliskuun alkuun mennessä peräti 77 valtio-omisteisten medioiden journalistia oli erotettu, pakotettu eroamaan tai siirretty toisiin tehtäviin. Puolan journalistiliitto pitää näitä toimittajien työsuhteisiin puuttumisia jopa poliittisena puhdistuksena. Ja poliittisen komitean kuulemisen perusteella voi epäillä, että myös Puolan kaupallisen median riippumattomuus on vaaravyöhykkeellä. Päätökset ei valtiollisen median tukirahoituksesta halutaan keskittää hallituksen, eli käytännössä laki- ja oikeuspuolueen käsiin. Eli tässä Puola on seurannut Turkin ja Unkarin esimerkkiä. Koska täällä salissa on nähtävästi edustajia, jotka haluavat osallistua toimintakertomuksesta käytävään keskusteluun ja meillä on rajallinen aika, niin päätän oman esittelypuheenvuoroni tähän ja toivon vilkasta keskustelua tästä aiheesta. Vastauspuheenvuoro edustaja Viitanen. Puhemies, edustaja Guzenina kiinnitti erittäin tärkeään asian huomiota, ja se on tämä demokratian kunnioittaminen ja kaiken kaikkiaan riippumaton media ja sen oikeuksien toteutuminen. Pidän erittäin myönteisenä sitä, että Suomi on ollut ja edustaja Guzenina aktiivinen tämän asian edistämisessä ja keskusteluttamisessa siellä Euroopan neuvoston tasolla. Mutta puhemies, minun oli pakko tähän käyttää vastauspuheenvuoro myös siksi, että näin näitä huolestuttavia piirteitä myös kotimaisessa keskustelussamme suhteessa Yleisradion asemaan. Nimittäin täällähän on aina silloin tällöin näkynyt julkisuudessa esitettyjä puheenvuoroja, joissa minun mielestäni selkeästi halutaan ajaa esimerkiksi Ylen toimintaa alas, rahoitusta alas, rajoittaa sen toiminta-aluetta. Ja se on mielestäni vähän häkellyttävää siksi, koska meillä parhaillaan on parlamentaarinen työ käynnissä, jolla mietitään Ylen asemaa. Ja siksi minusta ei ole ollut hyvä, että hallituspuolueista on tullut näitä puheenvuoroja. Tämä on vakava asia kaikkinensa. Haluaisin, että tälle parlamentaariselle työlle annettaisiin täällä kotimaassa työrauha. Voisimme toimia niin, että Ylen asema turvataan. Ja haluaisin, ja että hallitus ei ota käskyvaltaa Yleisradioon. Edustaja Haavistolla. Arvoisa puhemies, minusta edustaja Guzenina piti hyvin tärkeän puheenvuoron kertoessaan Euroopan neuvoston työstä, ja kiitos Suomen valtuuskunnalle siihen osallistuneille. Tämä ei ole yhdentekevä, että vaikka maailmassa on konflikteja ja paljon hätää ja sotia Euroopan ulkopuolella, että kiinnitämme huomiota myös siihen, mitä tapahtuu Puolassa, mitä tapahtuu Unkarissa. Ja se on paitsi tietysti ihmisoikeuksien toteutumisen kannalta Euroopassa merkityksellistä, se on merkityksellistä sitä kautta, että me usein markkinoimme demokratiaa, ihmisoikeuksia, sananvapautta muualle maailmaan. Me haluamme Arabikadulla panna nämä asiat kuntoon, me haluamme Afrikan sarven kuntoon.
olemme huolissamme Syyrian tilanteesta. Ja usein kysymys tulee sitten takaisin meille, että ovatko nämä asiat myöskin Euroopassa kunnossa? Valvotaanko niitä, seurataanko niitä? Ja sen takia on hyvin tärkeää, että Euroopan neuvoston mekanismit toimivat ja että nämä keskustelut, joihin myöskin Guzenina viittasi puheenvuorossaan, että ne todella pidetään, myöskin ne kriittiset ja meille vain joskus vaikeat keskustelut. Vastauspuheenvuoro, edustaja Zyskowicz. Herra puhemies, kiitän edustaja Guzenina esittelypuheenvuorosta ja myös siitä, että hän piti puheenvuoronsa lyhyenä, jotta keskustelulle jäisi aikaa. Olisin kuitenkin odottanut, että tällaisessa lyhyessäkin puheenvuorossa olisi mainittu Ukraina. Mikä tänä päivänä Euroopassa uhkaa eniten eurooppalaisten ihmisoikeuksia ja tärkeintä oikeutta, eli oikeutta elämään? Sitä uhkaa se, että Venäjä jatkaa sotilaallista toimintaansa Ukrainaa vastaan, jatkaa sotatoimia välillisesti tai välittömästi Itä-Ukrainassa, pitää Krimiä miehitettynä, luo tällaista vaarallista vastakkainasettelua koko Eurooppaan. Kyllä olisin odottanut, että myös tämä olisi tässä esittelypuheenvuorossa tuotu esiin. Vastauspuheenvuoro, edustaja Heinäluoma. Puheenjohtaja, minäkin yhdyn tässä Suomen Euroopan neuvoston valtuuskunnan vetäjällä osoitettuun kiitoksiin. On erittäin tärkeää, että me pidämme näistä yhteisistä eurooppalaisista arvoista huolta. Ja silloin täytyy olla myös ohkeus puuttua rikkomuksiin, joita tällä alueella tapahtuu. Euroopan neuvosto on tavallaan peruskirjassaan ja sopimuksissaan se koko Eurooppaa yhdistävä elin, jonka pitää pystyä puolustamaan kansalaisoikeuksia. Ja todella huolestuttava kehitys on lähtenyt liikkeelle siinä osassa Eurooppaa, joka me ajateltiin jotenkin, että on jo voittanut nämä vanhat houkutukset käyttää epädemokraattisia keinoja vallankäyttöön. Puhun nyt tästä yleisradioyhtiöiden ja joukkotiedotusvälineiden kohtelusta, jonka olemme nähneet Unkarissa ja Puolassa, ja myös sitten Euroopan unionin ulkopuolella Turkissa. On todella tärkeää, että näissä asioissa näistä puhutaan ja emme anna täällä periksi. Ja tässä yhdyn edustaja Viitasen ja Haaviston huoleen. Vastauspuheenvuoro, edustaja Kalmari. Arvoisa herra puhemies, Euroopan neuvoston tehtävä on entistä tärkeämpi siksi, että suurvaltapolitiikka on tullut lähelle Eurooppaa ja siis suurta Eurooppaa, Euroopan neuvoston aluetta ja sen rajoille. Ja myös siksi, että ilmastonmuutoksen seurauksena isot alueet kuivuvat ja oma ruoantuotanto poistuu joiltain alueilta. Tämä tietää lisää kriisejä, lisää pakolaisvirtoja ja on todella tärkeää, että Euroopan neuvoston ja Euroopan alueella näitä ongelmia ratkotaan yhdessä. Ei voi olla niin, että jokainen maa omilla pelisäännöillään pelaa, vaan meidän on yhdessä saatava sopimus näistä asioista. Siksi meidän tulee entistä enemmän keskittyä isoihin asioihin. En kaipaisi niin paljon Euroopan neuvoston raportteja ja haluaisin, että kustannuksia säästetään esimerkiksi siten, että pidämme etäkokouksia, ja kuten muissakin instansseissa. Nyt vastaatko edustaja Heinonen. Herra puhemies, pidän hyvänä sitä, että Euroopan neuvoston yleiskokous on yksiselitteisesti tuominut Venäjän rikkomukset liittyen Ukrainan alueen koskemattomuuteen ja Krimin liittämiseen Venäjään sekä sotatoimiin Itä-Ukrainassa. Tässä kertomuksessa kerrotaan vuodelta 2015 muun muassa Krimin tatareihin kohdistuneista ihmisoikeusloukkauksista, syrjinnästä Krimin niemimaalla ja monesta muusta asiasta ja myös siitä, miten Ukrainassa elää 1 miljoona ihmistä maansisäisinä pakolaisina ja yli 500 000 on paennut Venäjälle. Ja hieman huolestuneena olen seurannut sitä keskustelua, että Venäjän pakotteista oltaisiin nyt luopumassa tämän kaiken sorron keskellä ja kysyisin nyt puheenjohtaja, valtuuskunnan puheenjohtaja Guzeninalta, että minkälaista keskustelua Euroopan neuvostossa tästä on käyty. Edustaja Lindtman.
Arvoisa herra puhemies, kiitän myös valtuuskunnan puheenjohtajaa tästä hyvästä, mielestäni hyvästä laista katsauksesta. Tämä median toimintavapaus kaikkialla on erinomaisen tärkeä ja on tärkeää, että siinä oikeusvaltioperiaatteita noudatetaan. Tämä Ukrainan tapaus on päivänselvä asia, että nyt olisi tärkeää, että palattaisiin Minskin sopimuksen tielle, ja kaikkien osapuolien pitää tehdä töitä sen eteen, ja olisi hyvä, että tähän löydettäisiin pysyvä ratkaisu. Mutta arvoisa puhemies, heräsi kyllä kysymys, erityisesti edustaja Zyskowiczin puheen jälkeen, mikä tämä kanta tässä Ukrainan tilanteessa on. Nimittäin valtiovarainministeri Stubbhan matkusti Yhdysvaltoihin ja sanoi siellä Foreign Policy-lehdessä, että Krim on menetetty tapaus. Arvoisa puhemies, valtiovarainministeri Stubb matkusti Yhdysvaltoihin sanomaan, että Krim on menetetty tapaus. Edustaja Zyskowicz, miten arvioitte tätä lausuntoa? Myönnän nyt vielä edustaja Zyskowiczille vastauspuheenvuoron. Täällä on muutama vielä vastauspuheenvuoron käyttäjä, joka ei ole vielä tässä keskustelussa voinut sanoa mitään. Varaan heille vielä ajan. Edustaja Zyskowiczilla nyt kuitenkin tuohon vastauspuheenvuoron. Arvoisa herra puhemies, itse arvioin, että näköpiirissä olevassa tulevaisuudessa Krim on niin sanotusti menetetty tapaus. Mutta samalla tavalla kukapa meistä 1980-luvulla esimerkiksi olisi voinut aavistaa, että veljeskansamme Viro pääsee Neuvostoliiton ja kommunismin ikeestä jo muutaman vuoden päästä. Tällä haluan tarkoittaa sitä, että vaikka tänä päivänä näyttää siltä, että Venäjä ei ole rauhanomaisin keinoin Krimiltä häädettävissä, ja kun sodan aloittaminen asian vuoksi ei varmasti ole kenenkään meidän mielestä perusteltua, niin nyt näyttää siltä, että Krim on menetetty tapaus. Mutta mitä tapahtuu, sitä me emme kukaan tiedä, ja totta kai me toimimme sen puolesta rauhanomaisin keinoin, että Venäjä olisi valmis tämän rikoksensa perumaan. Vastauspuheenvuoro edustaja Hoskonen. Arvoisa herra puhemies, on äärimmäisen tärkeää, että Euroopan neuvoston parlamentaarisen valtuuskunnan kokous säilyy ja Euroopan kansakunnat säilyvät yhtenäisenä siinä, että puolustetaan vapaata maailmaa niin, että ihmisillä on oikeus lausua mielipiteensä, niin että kansakunnilla on koskemattomuus ja väkivallalla ei tässä tällä mantereella eikä muuallakaan maailmaa saavuteta sitä tulosta, joihin jotkut pyrkivät aktiivisesti ja nimenomaan muuttamaan rajoja ja estämään tämän vapaan keskustelun ja vapaan yhteiskunnan oleminen tällä mantereella. On hyvä, että näistä ongelmista keskustellaan ja Euroopan neuvoston parlamentaarinen yleiskokous on juuri se foorumi, missä nämä asiat pitää uskaltaa tuoda esille. Ja pitää muistaa, että se kun Eurooppa esiintyy omaa oikeuttaan puolustamassa, tätä vapauksiaan puolustamassa yhtenäisenä, niin se on myös viesti ulospäin Euroopasta kaikilta kansakunnilta. Yksikään Euroopan valtio varmaan näiden suurvaltojen erilaisten ristiriitojen väännössä, niin ei yksinään ei ehkä pärjää eikä pärjääkään. Mutta kun Eurooppa tässä asiassa esiintyy yhtenäisenä ja pitää puoltaan yhteisin voimin, niin silloin pärjätään paremmin. Ja vastauspuheenvuoro Tolppanen. Edustaja Viitanen otti erittäin tärkeän asian esille, kun otti parlamentaarisen Yleisradion. Yleisradio on tällä hetkellä ainoa objektiivinen sähköisen viestimen väline tässä maassa. Se on ainoa, joka ei saa suurpääomalta toimintavarojaan. Se on ainoa, jonka ei tarvitse niin sanotusti kuulla sitä kuusta, jonka juurella asunto tässä asiassa. Ja jos Yleisradio-toiminta siirrettäisiin kaupalliseksi toiminnaksi, niin kuin olen kuullut, että täällä on joillakin olisi haluja siihen, pitää muistaa, että sieltä lähtisi esimerkiksi seuraavat palvelut, kuulovammaisten palvelut, tekstityspalvelut ja viitotut palvelut. Sieltä lähtisivät ruotsinkieliset palvelut, saaminkieliset palvelut, venäjänkieliset, latinankieliset ja mitäs vielä. Sieltä lähtisi hirveän paljon sellaista asiaa, mitkä eivät ole kaupallisia asioita, jotka ovat kuitenkin äärimmäisen tärkeitä sananvapauden kannalta ja objektiivisen tiedonvälityksen kannalta. Se, mikä politiikka siellä on, niin se on taas aina eri asia. Siihen puututaan toisin keinoin, ei näin. Myönnän vielä vastauspuheenvuorot edustajille Heinäluoma, Räsänen, Lindtman, Heinonen ja sitten lopuksi tämän keskustelun avaajalle edustaja Guzeninalle. Sitten on istunto keskeytettävä. Edustaja Heinäluoma. Arvoisa puhemies, täytyy sanoa, että joudun yhtymään tähän
ihmetyksen sanoihin, mitä edustaja Lindtman tässä sanoi, liittyen meidän valtiovarainministerin kannanottoihin tässä Krimin asiassa. En tunne, en tiedä, että kukaan EU-maan ministeri olisi sanonut, että Krimi on menetetty tapaus. Eikä tässä lausunnossa todellakaan ollut sanaakaan siitä, että tämä olisi joku väliaikainen menetys ja että vielä palattaisiin johonkin muuhun. Se oli siis poikkeama siitä, miten EU-maat tätä asiaa ovat käsitelleet, ja poikkeama myös siitä, mitä Suomen puolesta on sanottu ja miten eduskunnan kannanotossa asiaa on lähestytty. Jättää kyllä sen kysymyksen, että onko tässä hallituksessa nyt kaikki asiat oikein kunnolla, jos valtiovarainministeri ryhtyy vetämään omaa ulkopolitiikkaa näinkin herkässä asiassa kuin tämä Krimi on. Ja toivoisin, että kokoomuksessa edes säilyisi tässä asiassa jotain ryhtiä, että ei näin näistä ruveta puolustamaan semmoista, mikä ei ansaitse puolustamista. Vastauspuheenvuoro edustaja Räsänen. Herra puhemies, itsekin jäin odottamaan tässä hyvässä esittelypuheenvuorossa nimenomaan tätä Venäjän tilanteen käsittelyä, koska kyllähän se suomalaisesta näkökulmasta mielestäni on se tärkein asia ja polttavin asia, ja tiedämme, että tilanne on erittäin jännitteinen Venäjän suhteen. Yleiskokous on päättänyt pitää voimassa Venäjän valtakirjoja koskevat rajoitukset ja evännyt oikeuden nimittää raportoijia ja edustaa Euroopan neuvostoa muissa järjestöissä. Ja kiinnitän vain huomiota siihen, että päätöslauselmassa selkeästi todetaan tästä Krimin tilanteesta, että siellä edellytetään ja kehotetaan Venäjää perumaan Krimin laiton liittäminen, samoin kuin sitten lukuisa joukko muita asioita, joita Venäjää kehotetaan tekemään. Ja kyllä itsekin pidän tuota valtiovarainministerin lausuntoa virheenä. Suomen linjan tulee olla edelleen se, että Venäjän tulee Krimistä lähteä. Vastauspuheenvuoro edustaja Lindtman. Arvoisa herra puhemies, ei tässä lausunnossa todellakaan, kun vielä kerran luin sen tuolla, otettu kantaa mihinkään määräaikaan, että onko se nyt viikon ajan, vuoden ajan, 10 vuoden ajan vai kuinka pitkään menetetty. Siinä todetaan yksiselitteisesti, Stubb on sanonut, Krim on menetetty tapaus. Ja todellakin hän on EU-maista, kaikista hallituksista, ainoa ministeri, joka näin on sanonut. Kyllä tämä herättää kysymyksiä, ja nyt menen vielä enemmän sekaisin kuin nimittäin juuri tulleen tiedon mukaan. Aivan juuri tulleen tiedon mukaan. Ulkoministeri Soini on todennut yhdessä muiden pohjoismaiden kollegoiden kanssa, että Venäjä tulee saattaa vastuuseen. Niin kyllä tämä nyt herättää kysymyksiä, mikä on Suomen ulkopoliittinen linja. Edustaja Zyskowicz, jos te ette saa puheenvuoro, vastatkaa edustaja Heinonen. Tuetteko te tässä nyt Stubbin linjaa vai Soinin linjaa? Edustaja Heinonen, vastauspuheenvuoro. Arvoisa herra puhemies, en ole puhemies edustajakollega Zyskowiczille, enkä muillekaan kuin itselleni. Minä olen sitä mieltä, että Venäjän toimia ei saa hyväksyä. Ja niin kuin tuossa omassa puheenvuorossani totesinkin, niin itse en kannata sellaisia puheenvuoroja, joissa esimerkiksi puhutaan meilläkin täällä parlamentissa EU:n pakotteista ja siitä, että niistä pitäisi lähteä luopumaan. Kuitenkin pahaa pelkään, että siinä vaiheessa, jos Itä-Ukrainaan tulisi aito rauha, niin myös äänenpainot Euroopassa vahvistuisivat sen suuntaan, että pakotteita ryhdyttäisiin purkamaan. Itse en sitä kannata. Itse olen sitä mieltä, että näin ei pidä toimia, vaan meidän pitää EU:na ja kaikkien muiden maiden kanssa olla yhdessä tuomitsemassa Krimin valtaus, eikä hyväksyä sitä tässä tilanteessa, eikä tulevaisuudessa, eikä koskaan. Vihdoin viimeinen edustaja Guzenina. Myönnän vielä sen jälkeen puheenvuoron vastauspuheenvuoron edustaja Heinäluomalle. Edustaja Guzenina. Arvoisa puhemies, edustaja Zyskowicz kritisoi sitä, että tuossa avauspuheenvuorossa paneutunut Venäjään ja Ukrainan kysymykseen. Nämä ovat isoja kysymyksiä ja ansaitsevat maltillisen käsittelyn ja paneutumisen myöskin täällä salissa. Ja näyttää siltä, että me saamme vielä palata tähän aiheeseen monen monta kertaa. Minskin sopimus on kaiken ydin. Minskin sopimus on kaiken ydin ja sitä pitää saada noudattaa. Mutta tällä hetkellä tilanne on vielä kriittinen, eikä olla päästy sellaiseen tilanteeseen, että voisimme kaikki hengähtää helpotuksesta ja sanoa, että nyt vihdoinkin Ukrainan tilanteeseen saadaan ratkaisu. Me olemme vielä aika kaukana tästä
tilanteesta. Ja Ukrainalta odotetaan myöskin toimia reformiprosessin, oman sisäisen reformiprosessin edistämiseksi. Ukrainaan on investoitu valtavasti resursseja, mukaan lukien Euroopan neuvoston laajin toimintaohjelma, ja korruption vastaiset toimet esimerkiksi etenevät aivan liian hitaasti. Ukrainan pelätään toistamaan niitä aiempia virheitä. Ukrainahan on ollut Euroopan neuvoston korruptoitunut maa, ja nyt toivotaan, että tämä sijoitus ei enää tulevaisuudessa olisi totta. Arvoisat edustajat, olemme nyt jo ylittelemässä niitä pelisääntöjä, mitä istuntojen kestämiselle perjantaina on sovittu. Tähän keskusteluun liittyvän suuren intensiteetin vuoksi myönnän vielä vastauspuheenvuorot edustajille Heinäluoma ja Zyskowicz. Edustaja Heinäluoma. Arvoisa puhemies, vielä tähän Ukrainan tilanteeseen ja johtopäätöksiin siitä, ja tähän liittyen myös sitten näihin pakotteisiin, niin pakotteitahan Euroopan unioni on tehnyt kahdessa vaiheessa. On ensimmäisessä vaiheessa tehty nämä Krimin tilanteeseen liittyvät pakotteet. Ja sitten toisessa vaiheessa näitä pakotteita muutama kuukautta myöhemmin laajennettiin koskemaan, turvaamaan koko Ukrainan kehityksen vakautta ja aivan erityisesti turvaamaan sitä, että Itä-Ukrainaan voidaan palauttaa laillinen meno. No nyt kun ministeri Stubb on sanonut, että tämä on menetetty tapaus, niin siinähän tavallaan tullaan sitten sille ulottuvuudelle, että nämä Krimin tilanteeseen, Krimin liittämisestä Venäjään johtuvat pakotteet poistettaisiin. Ja se on kyllä aika nurinkurinen ajattelu. Euroopassa selvästi kasvaa se ajatus, että pitäisi painaa lujasti, jotta sekä Venäjä että Ukraina tekevät oman osuutensa Minskin sopimuksessa. Ja jos siinä tapahtuu positiivista kehitystä, niin pakotteita voidaan purkaa. Mutta pidän selvänä, että Krimin pakotteet jäävät voimaan tässäkin olosuhteessa. Ja viimeinen vastauspuheenvuoro, edustaja Zyskowicz. Arvoisa herra puhemies, minun mielestäni ei pelkästään hallituksessa, vaan koko eduskunnassa on hyvin pitkälle ulottuva yhteisymmärrys siitä, että Venäjä on rikkonut kaikkia merkittäviä kansainvälisiä sopimuksia alkaen YK:n peruskirjasta ja Etykin päätösasiakirjasta hyökätessään Ukrainaan, vallatessaan Krimin niemimaan ja jatkaessaan vähintäänkin välillisesti sotatoimia Ukrainaa vastaan Itä-Ukrainassa. Eli tästä olemme ymmärtääkseni hyvin pitkälle samaa mieltä. Samoin tämä ministeri Soinin yhdessä Pohjoismaiden ja Baltian ulkoministerien kanssa lausuma Suomen näkemys siitä, että Venäjän vastaisista pakotteista ei pidä luopua, on täysin yhteinen linjaus hallituksessa ja käsittääkseni hyvin laajasti kannatettu myös täällä eduskunnassa. Jokainen voi sitten esittää omia arvioitaan siitä, kuinka realistista olisi se, että näköpiirissä olevassa tulevaisuudessa Venäjä rauhanomaisin keinoin luopuisi Krimin niemimaasta. Asian käsittely keskeytetään. Eduskunnan seuraava täysistunto on tiistaina 29.3.2016 kello 14. Eduskunnan täysistunto on päättynyt.